kolmisen viikkoa on ollut tässä IFK-kesäreenissä mukana. Ja hienoa on ollut reenata uuden joukkueen mukana. Ja kovaa ollaan menty, että kerran päivässä vähän pidemmällä reenillä. Ja kovaa reeniä ja on päässyt porukkaan hyvin sisälle. Että tietysti aina uuteen joukkueeseen niin vähän jännittää, että ekaa kertaa omalla urallani niin vaihan seuraa. Niin totta kai se vähän jännitti aluksi, mutta äijät otti hyvin vastaan ja hyvin on alkanut tämä eka kolmi viikkoa. Siinä oli pari muutakin vaihtoehtoa, mihin olisi tullut. Mutta IFK joskus pienenä on fanittanutkin, kun asuin Suonenjoella kotikaupungissa, niin meillä oli semmoinen pien kaveriporukka, että kaikki fanitti IFK:ta ja käytiin katsoa kaikki Kalpa IFK-matsit tuolla Kuopiossa. Ja siitä se on ehkä lähtinyt sitten Suonenjoelta, siirryin Kuopioon ja siellä pääsin pelaamaan liigaa. Ja sitten kun tuli, että sopimus loppuu niin, ja IFK tarjosi diiliä, niin tarttui heti siihen, että perinteikäs seura ja se tyyli, millä IFK on pelannut, niin siitä on aina tykännyt. No totta kai ne on ollut aina kovimpia pelejä ja mulla ainakin henkilökohtaisesti niin Jyppi ja IFK on ollut niitä pelejä, mihin on latautunut eniten. Tietysti Jyppi oli paikallisvastustossa pari vuotta ja IFK itsekin tykkään fyysisestä pelistä ja IFK on sitä peliä, fyysistä peliä pelannut aina meitä vastaan. Niin ne on ollut ne kovimmat pelit ja ne on aina sytyttänyt aina meikäläisiä. No itseä luonnehtisin sillä lailla, että kyllä se fyysinen peli tulee olemaan se ykkösjuttu, että aina vedetään loppuun asti täysillä. Ja totta kai maalit on aina plussa, että pitää kehittää tässä kesän aikana vähän laukausta vielä enemmän. Että ei ole vielä niitä maaleja niin paljon tässä ura-aikana tullut, niin nyt olisi siinä sen suhteen niin läpimurto, että tavoite olisi semmoinen pari häkkiä tehdä nyt ensi vuonna sitten. Että fyysistä peliä ja paljon maaleja tarjotus tehdä ensi vuonna. No tosi paljon on tehty duunia, että kaikilla äijillä on todellakin haluaa niin kuin mennä eteenpäin, että niin kuin se tuo se hyvä treeni, se hyvä ilmapiiri, että kaikki haluaa mennä eteenpäin ja just noissa säpäpeleissä ja fudispeleissä, niin kaikki vetää ne täysillä ja kaikki puntit tsempataan toista ja näin, niin se kehittää jokaista pelaajaa ja hyvä ilmapiiri on tehdä hommia ja sitä kautta joka äijä myös kehittyykin. No faneille vaan sellaiset terveiset lähettäisiin, että oikein hyvää kesää ja nauttikaa kesästä, että sitten kun pelit lähtee rullaan, harjoituspelit ja sarja alkaa sitten syksyllä, niin ei kun vaan sankoon joukkoon kannustaa IFK:ta.